Tauno kävi hakemaan lehtensä. Joo. Mä toivotin hänelle hyvää huomenta, mutta hän ei reagoinut. Eikä arvasi, että me ollaan tehty pahojamme. Me oltiin syyllisen näköisiä. Luettiin vähän hänen lehteensä tosta laatikosta Satakunnan Kansaa vähän. Mutta juu, me ollaan tässä oltu runsas tunti pyöräilty ja semmonen... Hyvältä tuntuu. Niin, hyvältä tuntuu. Varmaan semmonen mitä 17 kilsaa ehkä. 17 kilsaa poljettu ja tuli ihan lämmin oikein tossa, että tarpeeksi on ainakin päällä ja aurinko paistaa ja vesi maistuu ja vesi. Life is good. Hashtag. Kyllä kelpaa. Emme valita. Ja hei. Olemme siis aamukahvilla. Miettikää. Parasta ikinä. Taas on kyllä sellainen, että en oikeastaan olisi missään muualla just nyt. Aika hyvä fiilis. We made it. Lähestymme määränpäätä. Tuolla se häämöttää, mutta ollaan ihan hyvissä ruumiin ja sielun voimissa. Näkyy. Äsken käytiin kaupassa, kauhean kassillinen evästä. Sidukka muun muassa. Terveelliset retkiä. Pullaa, sidukka ja pulla. Niin, me ollaan tämmöset Fitness life forever ja urheilunuorukaisia viimeisen päällä. Ei muuta kuin piitsille. Ensimmäiset lomajuomat. Lappu lähestyy. Vappukin lähestyy, niin siitä vaan sitten korkkaamaan. Olkaa hyvä. Mä otan hanskat pois. Olkaa hyvä ja oi, että täällä aurinko paistaa. Kuunnelkaas tätä. Ai että. Sitten. Mä oon muuten tyylikäs pipo, koska mä hukkasin mun piponi. Ja miltä tuntuu? Sitten mun vuoro. Best feeling ever. Mulla onkin happy souta ja oikein lasipullosta. Loma. Maistuis varmaan sullekin. No tässä on vielä on vähän matkaa. Käytiin siis kylällä, että varmistellaan kilometrejä. Nyt tultiin jo Koivuniemen ohi takaisin. Saatiin tossa rae vesiräntä kuuro niskaan ja no niin, täällä mäkin olen kuitenkin kaikissa sielu- ja ruumiin voimissa. Ja joo, kohta pitäisi tulla 100 kilsaa täyteen.
6, 7, 8, 8, 9. Me teimme sen! Jee! Woohoo! Oh yeah! Ja tästä vielä muutama kilsa päälle. Päästään kotiin. Mulla on tässä semmonen 3,5 kilsaa. Noin. Ja Miinalla on sitten kilometri takaisinpäin noin. Huhhuh, me tehtiin se. Kello ei oo paljon vielä, tässä on vielä ilta-aikaa. Mulla on ilta-aikailla forssaa ja Miinalla aikaa mennä hoitelee eläimiä töihin vielä. Täydellinen päivä. Kyllä, kiitos.